Nimeni on Pauliina Salo. Olen 34 ja viime lauantaina eräs vartija ilmoitti, etten kelvannut käyttämään oman hotellini pääovea. Siskoni Noora oli erikseen pyytänyt, että minut ohjattaisiin huoltoovelle, sille samalle, jota jakeluautot ja keittiöhenkilökunta käyttävät. Äitini seisoi 5 metrin päässä ja seurasi kaikkea. Hän hymyili. Se ei ollut hermostunut hymy, ei, minä hoidan tämän, hymy. Se oli aito, vilpitön, tyytyväinen hymy. Heillä ei ollut aavistustakaan, että olin kaikessa hiljaisuudessa ostanut hotelli Rantakallion 6 kuukautta aiemmin. Heillä ei ollut aavistustakaan, että kihlajaisjuhlat, joiden suunnitteluun he olivat käyttäneet 85 000 euroa, pidettiin minun kiinteistössäni. Eivätkä he todellakaan tienneet, mitä tapahtuisi seuraavaksi, kun hotellin johtaja käveli luokseni ja sanoi, "Hyvää iltaa, rouva Salo, onko kaikki toiveidenne mukaisesti?" Ennen kuin kerron, kuinka tuo ilta päättyi, pyydän sinua hetkeksi tykkäämään ja tilaamaan kanavani, mutta vain, jos aidosti pidät tästä tarinasta. Jätä kommentti ja kerro, mistä päin katsot ja mitä kello siellä on. Annahan kun vien sinut takaisin alkuun, hetkeen, jolloin päätin, etten enää suostuisi olemaan näkymätön tytär. Sain tietää Nooran kihlajaisjuhlista Facebookista. Ei puhelinsoittoa, ei tekstiviestiä. Julkinen päivitys, jossa oli kuva hänen 14 karaatin sormuksestaan ja kuvateksti. Hän sanoi tahdon, juhlien yksityiskohdat tulossa pian. 3 päivää myöhemmin äitini vihdoin soitti, mutta ei kutsuakseen minua. Pauliina, oletan sinun nähneen uutisen. Hänen äänensävynsä oli tutun kireä, se sävy, jonka hän varasi erityisesti minun kanssani käytäviin keskusteluihin. Juhlat ovat lauantaina Rantakalliossa. Pue päällesi jotain sopivaa, äläkä missään nimessä nolaa siskoasi. Ei kysymystä, mitä kuuluu. Ei toivomusta, olisi ihanaa, jos pääsisit paikalle. Vain ohjeita ja varoituksia. Muistin erään joulun 2 vuoden takaa. Äitini oli esitellyt minut lukupiiriystävilleen Nooran seistessä vieressä merkkimekoissaan. Tämä on Pauliina, nuorempi tyttäreni. Hän vielä etsii itseään. Olin 32-vuotias. Omistin 2 hotellia, mutta hän esitteli minut kuin olisin ollut opintonsa keskeyttänyt kellarin asukki. Totuus oli, ettei hän tiennyt hotelleista. Kukaan heistä ei tiennyt. Ei siksi, että olisin salannut sen, vaan koska kukaan ei koskaan kysynyt. Jokaisella perhepäivällisellä, jokaisessa juhlapyhäpuhelussa keskustelu palasi aina Nooraan. Nooran ylennykseen, Nooran uuteen asuntoon, Nooran täydelliseen poikaystävään, Patrickiin Björklundin suvusta. Ja minä olin taustakohinaa. Mitä äitini ei tiennyt, mitä kukaan heistä ei tiennyt, oli se, että 6 kuukautta aiemmin olin viimeistellyt hotelli Rantakallion kaupat. Sen saman hotellin, jossa siskoni aikoi pitää ylelliset kihlajaisjuhlansa. En ollut suunnitellut sitä niin. Kun ostin Rantakallion, en edes tiennyt Nooran seurustelevan Patrickin kanssa. Mutta kohtalolla taitaa olla huumorin tajua. Tuijotin puhelintani äidin suljettua linjan. Hän ei ollut edes kysynyt, pääsisinkö tulemaan. Hän vain oletti, ettei minulla olisi mitään parempaakaan tekemistä. Suosiminen ei alkanut Nooran kihlauksesta. Se alkoi syntymäpäivästäni, ilmeisesti 2 vuotta liian myöhään, jotta sillä olisi ollut merkitystä. Kun Noora täytti 25, äitini antoi hänelle 40 000 euroa käsirahaksi ensimmäiseen omaan asuntoon. Sinä rakennat elämää, äiti oli sanonut säteillen. Tämä on sijoitus tulevaisuuteesi.
Kun itse täytin 25, pyysin lainaa pientä aamiaismajoitusta varten, jonka olin löytänyt Järvi-Suomesta. 10 huonetta, paljon kunnostettavaa, mutta näin siinä potentiaalia. Äitini nauroi. Pauliina, tuo ei ole liiketoimintasuunnitelma. Se on päiväuni. Noora osaa rakentaa elämää. Sinä vain ajelehdit. Otin sen sijaan pankkilainan. 18% korko. Se melkein mursi minut ensimmäisenä vuonna, mutta sain sen toimimaan. Sitten ostin toisen kiinteistön ja sitten vielä toisen. Kukaan ei kysynyt miten. Kukaan ei huomannut. Kun avioliittoni hajosi 5 vuotta sitten, tein sen virheen, että soitin äidilleni hakien tukea. David oli pettänyt. Olin saanut hänet kiinni. Ero oli raastava. Hänen vastauksensa kaikuu yhä mielessäni. Minähän sanoin sinulle, Pauliina, ettet osaa valita ihmisiä. Noora ei koskaan antaisi tällaista tapahtua itselleen. Lopetin soittelun sen jälkeen. En ollut enää katkera. Olin vain väsynyt. Väsynyt todistelemaan itseäni ihmisille, jotka olivat jo päättäneet, etten ollut katsomisen arvoinen. Puhelimeni värähti. Sähköposti Markukselta, Rantakallion hotellinjohtajalta. Rouva Salo, minun on ilmoitettava teille tämän lauantain kihlajaisjuhlien varauksesta. Asiakas on esittänyt joitakin epätavallisia pyyntöjä koskien vieraiden sisäänpääsyä. Pyydän ohjeitanne mahdollisimman pian. Avasin liitetiedoston. Rintani puristui, kun luin. Siinä se oli, mustaa valkoisella. Lista nimiä ja ohjeita. Minun nimeni oli listalla. Markuksen sähköposti sisälsi vieraslistan hallinta-asiakirjan. 3 nimeä oli merkitty ohjattavaksi vaihtoehtoiselle sisäänkäynnille. 2 ensimmäistä olivat Patrikin entisiä kollegoita, jotain liiketoimintakiistaan liittyvää. Ymmärrettävää. 3. nimi oli minun. Sen vieressä, asiakirjaan skannattuna Nooran käsialalla. Pauliina Salo, morsiamen sisar, ohjattava huolto-ovelle, jos saapuu paikalle. Ei saa päästää pääaulan kautta missään olosuhteissa. Luin sen 3 kertaa, sitten 4. Oma siskoni oli laittanut minut listalle ihmisten kanssa, joita hänen sulhasensa aktiivisesti vältteli. Hän oli luokitellut minut joksikin, joka piti piilottaa, pitää poissa tärkeiden vieraiden ja oikean perheen luota. Markus oli lisännyt viestin. Rouva Salo, pidän tätä pyyntöä erittäin poikkeuksellisena ottaen huomioon suhteenne kiinteistöön. Pitäisikö minun puuttua asiaan? Pyydän ohjeitanne. Istuin työhuoneessani ja katselin kaupungin valojen tuiketta ikkunan läpi. Rantakallio seisoi jossain tuossa rakennusten sokkelossa. Minun rakennukseni, jossa siskoni suunnitteli nöyryyttävänsä minua 200 ihmisen edessä. Minulla oli vaihtoehtoja. Voisin peruuttaa tapahtuman. Voisin paljastaa itseni ennen juhlia ja katsoa Nooran sekoavan. Voisin yksinkertaisesti jättää menemättä ja antaa heidän luulla voittaneensa. Mutta mikään noista vaihtoehdoista ei tuntunut oikealta. Jos en menisi, he jatkaisivat kohtelemistani näkymättömänä. Jos reagoisin julkisesti, he kutsuisivat minua dramaattiseksi, epävakaaksi todisteeksi siitä, että olin juuri sellainen kuin he olivat aina sanoneet. Mutta jos menisin paikalle ja antaisin totuuden paljastua luonnollisesti, kirjoitin vastaukseni Markukselle. Älä muuta mitään. Anna heidän edetä täysin suunnitelmien mukaan. Hoidan tämän henkilökohtaisesti. Hänen vastauksensa tuli muutamassa minuutissa. Ymmärretty, rouva Salo. Olen valmiudessa. Suljen kannettavan tietokoneeni. Lauantaista tulisi mielenkiintoinen. Soitin Tomille seuraavana aamuna. Olimme olleet ystäviä opiskeluajoista lähtien, niistä ajoista,
kun olin vain tyttö suurilla unelmilla ja ilman rahaa. Nyt hän oli asianajajani, mutta mikä tärkeintä, hän oli ainoa ihminen, joka oli nähnyt minun rakentavan kaiken tyhjästä. He laittoivat sinut mustalle listalle. Hänen äänensä oli terävä epäuskosta. Omaan hotelliisi, huolto-ovelle, kuin olisin tuomassa katkarapuja. Pauliina, tämä on järjetöntä. Kerro heille, että omistat paikan. Katso, kun he matelevat. Ja sitten mitä? Tuijotin asuntoni kattoa. He pyytävät anteeksi, koska ovat peloissaan. Eivät siksi, että ovat pahoillaan. Mikään ei muutu. Olen yhä se tytär, jota he sietävät. Tommy hiljeni. Sitten. Mitä sinä oikeastaan haluat? Kostoa vai selvyyttä? Kysymys jäi ilmaan. Olin kysynyt itseltäni samaa 100 kertaa sen sähköpostin lukemisen jälkeen. En halua kostoa, sanoin lopulta. Haluan heidän tietävän, etten ole se, joksi he minua luulevat. Haluan lopettaa itseni pienentämisen ihmisten vuoksi, jotka eivät koskaan tehneet minulle tilaa. Se ei ole pikkujuttu, Pauliina. Ei ole. Hän huokaisi. Jos aiot tehdä tämän, tarvitset tukea. Haluatko minut sinne? Voin tulla seuralaisenasi. Vanha opiskelukaveri kuulumisia vaihtamassa. Se sopii. Ja tuon mukanani joitakin asiakirjoja, siltä varalta, että joku vaatii todisteita. Hän piti tauon. Tiedäthän, tämä voi räjäyttää heidän koko iltansa. Tiedän. Ja sinä olet sinut sen kanssa. Ajattelin jokaista päivällistä, jolla minut sivuutettiin, jokaista saavutusta, joka jäi huomiotta, jokaista kertaa, kun äitini katsoi lävitseni, kuin olisin ollut lasia. Olen sinut sen kanssa, etten enää piiloudu, sanoin. Mitä sen jälkeen tapahtuu, on heidän valintansa. Tommy suostui tapaamaan minut Rantakalliossa lauantaina. Suljin puhelimen ja katsoin mekkoa, joka roikkui kaapissani. Yksinkertainen, musta, huomaamaton, täydellinen. Lauantai saapui nopeammin kuin odotin. Kello 7 mennessä aurinko oli laskenut horisontin taakse, maalaten Rantakallion julkisivun meripihkan ja kullan sävyillä. Olin valinnut asuni huolellisesti. Yksinkertainen musta mekko, elegantti mutta hillitty. Ei timantteja, ei näyttäviä koruja, vain isoäidiltä perityt helmikorvakorut. Sellainen asu, joka viestii kuulun tänne huutamatta huomiota. Pysäköintipalvelun hoitaja tunnisti autoni, mutta ei sanonut mitään. Olin pyytänyt Markusta pitämään läsnäoloni salassa. Henkilökunnan tietojen mukaan olin tänä iltana vain yksi vieras muiden joukossa. Pääsisäänkäynti hehkui lämmintä valoa. Lasiovien läpi näin aulan. Kristallikruunut heittivät sateenkaaria marmorilattioille. Iltapukuiset vieraat lipuivat kohti juhlasalia. Nauru kaikui. Samppania virtasi. Siskoni täydellinen ilta. Suoristin hartiani ja kävelin kohti pääovea. Silloin hän astui eteeni. Vartija tummassa puvussa, korvanappi näkyvissä, leikepöytä kädessään. Nuori, ammattimainen teki vain työtään. Hyvää iltaa, rouva. Nimenne? Pauliina Salo. Hän selasi listaansa. Katsoin hänen sormensa pysähtyvän. Hänen ilmeensä värähti. Hämmennys, sitten harjoiteltu neutraalius. Pelkäänpä, että teidän on käytettävä huolto-ovea, rouva. Anteeksi? Nämä ovat ohjeeni. Huolto-ovi on takana, keittiökäytävän kautta. En liikahtanut. Saanko kysyä, kuka nämä ohjeet antoi? Tapahtuman järjestäjä. Hän siirtyi levottomasti. Olen pahoillani, rouva. Noudatan vain protokollaa. Protokollaa? Siskoni oli luonut protokollan minun ulkona pitämisekseni. Katsoin hänen olkansa yli lasiovien läpi aulaan, ja silloin näin hänet. Äitini, seisomassa juuri sisäpuolella,
katsoen suoraan minuun. Katseemme kohtasivat 15 jalan marmorin ja lasin yli. Hän ei liikkunut, ei vilkuttanut, ei tullut auttamaan. Hän vain hymyili, tuo hymy. Olin nähnyt sen ennenkin. Kun Noora voitti palkintoja lukiossa, kun hän valmistui kiitettävin arvosanoin, kun hän ilmoitti kihlauksestaan, tuo puhtaan, laimentamattoman ylpeyden hymy. Mutta hän ei ollut koskaan suunnannut sitä minuun, tähän asti, eikä tämä ollut ylpeyttä, tämä oli tyytyväisyyttä. Äitini katsoi, kun hänen nuorin tyttärensä käännytettiin ovelta kuin kutsumaton pitopalvelun työntekijä, ja hän oli mielissään. Tämä ei ollut unohdus tai väärinymmärrys. Tämä oli tahallista, koordinoitua. Hän halusi tämän tapahtuvan. 10 metrin päässä, hänen takanaan, näin Nooran lähellä juhlasalin sisäänkäyntiä, säteilevänä kermanvärisessä silkissä, ottamassa vastaan poskisuudelmia vierailta. Hän vilkaisi aulaan, minua kohti, ja näin sen. Pienimmänkin välähdyksen tunnistusta, nopean katseen. Sitten hän kääntyi takaisin ihailijoihinsa, nauraen jollekin, mitä joku sanoi. Vartija rykäisi. Rouva, huolto-ovi. Vastaanottotiskin lähellä oleva pikkolo oli huomannut vaihdon. Tunnistin hänet, Tuomaksen, joka oli ollut hotellissa 3 vuotta. Hänen silmänsä laajenivat nähdessään minut, ja hän alkoi liikkua eteenpäin. Mutta vartija kiinnitti hänen huomionsa, pudisti hienovaraisesti päätään. Tuomas pysähtyi, katsoi minua anteeksi pyytävän näköisenä ja käänsi sitten katseensa pois. Seisoin siinä 5 kokonaista sekuntia. Ne tuntuivat tunneilta. Äitini katkaisi vihdoin katsekontaktin, kääntyen tervehtimään saapuvaa pariskuntaa lämpimästi ja nauraen, aivan kuin mitään ei olisi tapahtunut. Aivan kuin minua ei olisi juuri julkisesti nöyryytetty hänen katsellessaan. Vartija odotti, yhä epämukavampana. Olisin voinut sanoa jotain, olisin voinut vaatia puhua johtajan kanssa, olisin voinut paljastaa kaiken siinä paikassa. Mutta en vielä. Selvä on, sanoin hiljaa. Käytän huolto-ovea. Käännyin ja kävelin rakennuksen sivulle, korkojeni napsuessa jalkakäytävää vasten. Antaa heidän luulla voittaneensa. Huolto-ovi tuoksui teolliselle puhdistusaineelle ja tuoreelle leivälle. Loisteputket surisivat yläpuolella, karu kontrasti 50 jalkaa kauempana olevalle kristalliverhoilulle eleganssille. Työnsin raskaan metallioven auki ja astuin keittiökäytävään. Ruostumattomasta teräksestä valmistetut tasot jatkuivat joka suuntaan. Höyry nousi porisevista padoista. 5 tähden keittiön hallittu kaos täydessä vauhdissa. Sitten hiljaisuus, yksi kerrallaan. Henkilökunnan jäsenet huomasivat minut. Esivalmistelukokki pysähtyi kesken pilkkomisen. Tarjoilija, joka kantoi tarjotinta samppanjalaseja, jähmettyi. Keittiömestari Rantanen, joka oli huutanut käskyjä tiimilleen, pysähtyi täysin. Rouva Salo. Hänen äänensä oli tuskin kuiskutusta kovempi. Emme odottaneet teitä. Ei se mitään, keittiömestari. Olkaa hyvä ja jatkakaa. Kukaan ei liikkunut. Tajusin, että he kaikki olivat nähneet vieraslistan. He tiesivät nimeni olevan siinä ja he tiesivät tasan tarkkaan, miksi olin tullut tämän oven kautta pääsisäänkäynnin sijaan. Ihan oikeasti, sanoin pitäen ääneni rauhallisena. Tänä iltana olen vain vieras. Jatkakaa. Keittiömestari Rantanen nyökkäsi hitaasti. Lohi on tänään poikkeuksellisen hyvää, rouva Salo, Rantasen erikoisvalmistus. Olen varma, että se on täydellistä. Keittiö palasi vähitellen rytmiinsä, kun kävelin läpi, vaikka tunsin jokaisen katseen seuraavan minua. Astian pesiä melkein pudotti kokonaisen telineellisen laseja. Kondiittori kuiskasi jotain kollegalleen. Saavuin huolto-ovelle, joka johti juhlasalin takakäytävään.
Pienen ikkunan läpi näin juhlat täydessä vauhdissa. Kristallikruunut, elegantit vieraat, siskoni kaiken keskipisteenä, Patrickin käsi hänen vyötäröllään. 200 ihmistä juhlimassa Nooran täydellistä elämää. Sallin itselleni pienen hymyn. Ei katkeraa, ei vihaista, kärsivällistä. Suoristin mekkoani, vedin henkeä ja työnsin oven auki. Aika liittyä juhliin. Juhlasali oli henkeä salpaava. Vaikka tunsin tämän hotellin joka nurkan, vaikka olin itse hyväksynyt remonttibudjetin, sen näkeminen muuttuneena sai henkeni salpautumaan. Kullanväriset verhotut pöydät ympäröivät keskeistä tanssilattiaa. Jousikvartetti soitti Vivaldia nurkassa. Pääpöydän takana oleva tausta julisti NB ikuisesti elegantilla kaunokirjoituksella. 85 000 euroa. Sen verran tämä ilta maksoi. Tiesin sen, koska lasku oli kulkenut pöytäni kautta. Puhelimeni värähti. Tomi asemissa, baari Koilliskulmassa. Onko sinulla mitä pyysit? Kirjoitin takaisin. Odota vielä. Haluan nähdä, kuinka pitkälle he menevät. Selvä. Mutta Pauliina, älä odota liian kauan, ansaitset tulla nähdyksi. Laitoin puhelimen takaisin pieneen laukkuuni ja silmäilin huonetta. Äitini seurusteli lahjapöydän lähellä, ottaen vastaan kehuja kauniin tyttärensä puolesta. Noora liikkui vierasryhmien välillä, Patrick velvollisuuden tuntoisesti hänen rinnallaan. Kukaan ei ollut vielä huomannut minua. Olin tullut sisään sivuovesta, sulautuen palaavien henkilökunnan jäsenten joukkoon, ennen kuin livahtin seinän vierustaa pitkin yksinkertaisessa mustassa mekossani. Ilman Salo-nimeä edelläni olin näkymätön, juuri kuten he halusivat. Huomasin Markuksen huoneen toisella puolella. Katseemme kohtasivat hetkeksi. Hän alkoi liikkua minua kohti, luultavasti vaistomaisesti, tarkistaakseen, tarvitsisiko hänen työnantajansa jotain. Pudistin päätäni hyvin hienovaraisesti. Hän pysähtyi, nyökkäsi kerran ja vetäytyi takaisin paikalleen huoltokäytävän lähelle. Muutaman metrin päässä äitini kertoi jollekin Nooran saavutuksista. Luokkansa primus Aalto-yliopistosta. Patrickin perhe oli niin vaikuttunut. Björklundit eivät hyväksy ketä tahansa, tiedät hän. Hän elehti laajasti, samppania läikkyen hieman. Olemme niin siunattuja. Noora on aina tiennyt tarkalleen, mitä haluaa. Otin lasin ohikulkevalta tarjoilijalta ja löysin paikan varjoista. Ilta oli nuori, Markus kärsi. Näin sen huoneen toiselta puolelton. Tavan, jolla hän vilkuili suuntaani, sitten Nooraan ja takaisin minuun. Hän oli ollut Rantakallion hotellin johtaja 8 vuotta, kauan ennen kuin olin ostanut kiinteistön. Hienotunteisuus oli hänen erikoisalansa, mutta tämä koetteli häntä. Hän lähestyi Nooran seuruetta kerran, tarjoutuen tarkistamaan tarjoilujärjestelyjä. Katsoin siskoni viittaavan hänet pois katsomatta häneen. Liian syventynyt keskusteluun yhden Patrickin tädin kanssa huomioidakseen henkilökuntaa. Kun hän vihdoin löysi tekosyyn kulkea nurkkani ohi, hän kumartui hidastamatta askeltaan. Rouva Salo, tämä tilanne on erittäin epäsäännöllinen. Sanokaa vain sana, niin voin. Ei vielä. Mutta rouva, he... Tiedän, mitä he tekivät, Markus. Tiedän myös, mitä olen tekemässä. Hän pysähtyi, ammattimaisuus taistellen uskollisuuden kanssa. Keittiöhenkilökunta on huolissaan. Sana kiertää. Kerro heille, että arvostan heidän hienotunteisuuttaan. Ja Markus, katsoin häntä silmiin. Kun tarvitsen sinua, kerron sen. Siihen asti, kohtele minua kuin ketä tahansa vierasta. Juuri sitä en voi tehdä, rouva. Sitten kohtele minua kuin vierasta, joka sattuu omistamaan rakennuksen. Välähdys jotain, ehkä kunnioitusta, kävi hänen kasvoillaan. Hän nyökkäsi kerran ja jatkoi sitten kierrostaan. Juhlasalin toiselta puolelta
Äitini huomasi Markuksen puhuvan jollekin varjoissa. Hänen silmänsä kapenivat, yrittäen tunnistaa hahmoa. Astuin hieman kukka-asetelman taakse. Hän kohautti olkiaan ja palasi keskusteluunsa. Vain yksi anonyymi vieras. Ei ketään hänen huomionsa arvoinen. Tarkistin kelloani. Maljapuheet alkaisivat pian. Noora nousisi lavalle, paistattelisi valokeilassa, pitäisi luultavasti jonkin puheen perheestä, rakkaudesta ja kiitollisuudesta. Mietin, mainitsisiko hän minut. Tiesin jo vastauksen. Lasin kilahdus kristallia vasten hiljensi huoneen. Kaikki, jos saisin hetkeksi huomionne. Patrikin ääni kantoi juhlasalin halki. Kaunis morsiameni haluaisi sanoa muutaman sanan. Suosion osoitukset väreilivät väkijoukon läpi. Noora liukui pienelle lavalle, jokaista tuumaa myöten punasteleva tuleva morsian. Hänen mekkonsa sieppasi kattokruunun valon. Hänen hymynsä oli harjoiteltua täydellisyyttä. Kiitos teille kaikille niin paljon, että olette täällä tänään. Hänen äänensä oli lämmin, itsevarma. Tämä merkitsee minulle ja Patrikille maailmaa. Hän aloitti kiitokset. Björklundin perhe, Patrikin liikekumppanit, hänen opiskeluaikaiset ystävänsä, jotka olivat lentäneet paikalle eri puolilta maata, ja tietysti uskomaton äitini. Noora viittasi kohti Hannelea, joka nosti lasinsa teatraalisen nöyrästi. Äiti, olet ollut kallioni, inspiraationi. Kaikki mitä olen, on sinun ansiotasi. Lisää suosion osoituksia. Hannele pyyhki kuivia silmiään. Seisoin jähmettyneenä nurkassani, odottaen. Haluan myös kiittää kaikkia, jotka ovat nähneet vaivaa ollakseen täällä tänään. Nooran katse kiersi huoneen, onnistuen jotenkin katsomaan kaikkia näkemättä ketään. Perheessä on kyse läsnäolosta, ja olen niin kiitollinen niille, jotka todella välittävät. Hänen silmänsä kohtasivat omani hetkeksi, välähdys tunnistusta, sitten pois. Jotkut ihmiset tässä huoneessa ovat voittaneet henkilökohtaisia haasteita ollakseen täällä. Tauko, myötätuntoinen hymy. Sanotaan vaikka niin, että kaikki perheessäni eivät ymmärrä sitoutumisen arvoa. Mutta tänä iltana ei ole kyse siitä. Tänään on kyse rakkaudesta, todellisesta rakkaudesta. Hajanainen, epämukava nauru. Muutama vieras vaihtoi katseita. Eleonora Björklund, joka istui pääpöydässä, rypisti hieman otsaansa. Tunsin sanojen iskeytyvän kuin kivet. Avioeroni. Hän puhui avioerostani 200 ihmisen edessä, mukaan lukien perhe, josta hänen sulhasensa oli kotoisin. Käteni puristui samppanjalasini ympärille, silti en liikkunut. Noora lopetti puheensa innostuneisiin suosion osoituksiin. Ennen kuin melu laantui, äitini oli jo nousemassa paikaltaan. Jos saan lisätä muutaman sanan. Hän ei odottanut lupaa. Hannele Salo ei koskaan odottanut. Kun Noora syntyi, tiesin hänen olevan erityinen. Äitini ääni kantoi vaivattomasti. Hänellä oli aina ollut lahja hallita huomiota. Joidenkin lasten kohdalla sen vain tietää. Heidän polkunsa näkee venyvän edessään, kultaisena ja kirkkaana. Hän piti tauon tehostaakseen. Useat vieraat nyökkäilivät myötäillen. Nooran kaltaisen tyttären kasvattaminen on ollut suurin iloni. Nähdä hänen valmistuvan luokkansa priimuksena, nähdä hänen rakentavan uraansa ja nyt nähdä hänen liittyvän yhteen tämän kaupungin arvostetuimmista perheistä. Äitini nosti lasinsa kohti Björklundeja. Teidän upealle pojallenne ja sille poikkeukselliselle naiselle, jonka hän on valinnut. Eläköön, joku huusi. Kun hän istuutui, nainen viereisessä pöydässä kumartui seuralaisensa puoleen. Luulin, että tyttäriä oli 2. Kysymys kantautui kauemmas kuin oli tarkoitus. Lyhyt hiljaisuus. Äitini kuuli sen,
Näin hänen selkänsä jäykistyvän hieman ennen kuin hän kääntyi harjoitellun hymyn kera. Noora on ylpeyteni, hän sanoi sujuvasti. Pauliina etsii vielä itseään. Sivuutus jäi ilmaan. Muutama vieras siirtyi epämukavasti. Joku yskäisi. Baarin lähellä näin Tomin leuan kiristyvän. Hän kohtasi katseeni huoneen poikki, kysyvästi. Pudistin päätäni hieman. Ei vielä. Mutta joku muukin oli huomannut keskustelun. Eleonora Björklund tarkkaili äitiäni ilmeellä, jota en osannut aivan tulkita. Sitten hänen katseensa vaelsi huoneen poikki, etsien. Se pysähtyi minuun. Pitkän hetken katsoimme toisiamme. Eleonoran silmät olivat terävät, arvioivat. Hän ei kääntänyt katsettaan pois, enkä minäkään. Noora löysi minut 20 minuuttia myöhemmin. Olin siemaillut samaa samppanjalasia, katsellen juhlia nurkastani. Ilmeisesti en ollut tarpeeksi näkymätön. Ai. Hän pysähtyi eteeni, yllätys välähtäen ennen kuin hän kokosi itsensä. Sinä todella tulit. Onnea kihlauksestanne, Noora. Kiitos. Hänen hymynsä oli kireä. Ajattelin, että olisit ehkä liian ylirasittunut. Tällaiset tilaisuudet voivat olla joillekin liikaa. Kyllä minä pärjään. Hänen takanaan 3 hänen ystäväänsä oli muodostanut puoliympyrän. Tukijoukot, todistajat. Noora kallisti päätään. Tiedäthän, Patrikin perhe on hyvin perinteinen. He arvostavat menestystä, saavutuksia. Toivottavasti ymmärrät, miksi meidän piti olla valikoivia sisäänkäyntijärjestelyjen suhteen. Ymmärrän täydellisesti. Hyvä. Hän siemaisi samppanjaansa, katsellen minua lasin reunan yli. Koska tänään on kyse minusta, Pauliina, minun kihlauksestani, minun juhlastani, yritä olla tekemättä siitä sinun tilannettasi. En uneksikaan siitä. Mahtavaa. Toinen kireä hymy. Ja ehkä ensi kerralla harkitse jotain hieman juhlavampaa. Musta on niin ankea väri juhliin. Yksi hänen ystävistään kikatti. Noora kääntyi liittyäkseen takaisin piiriinsä, sivuuttaen minut yhtä helposti kuin olisi sivuuttanut tarjoilijan. Sitten hän pysähtyi, katsoi taakseen. Miten muuten pääsit sisään? Sanoin erikseen vartijoille. Hän keskeytti itsensä, mutta ei tarpeeksi nopeasti. Sanoit erikseen heille mitä, Noora? Hänen poskensa punehtuivat. Ei mitään, unohda se. Käytin huolto-ovea, kuten pyydettiin. Hetken ajan jokin välähti hänen silmissään. Ei syyllisyyttä. Noora ei tuntenut syyllisyyttä, mutta jotain lähellä yllätystä. Ehkä hän ei ollut odottanut minun todella noudattavan ohjeita. Nooran olkapään takana huomasin Patrikin seisovan lähellä. Hän oli kuullut kaiken. Hänen ilmeensä oli huolestunut. Noora ei nähnyt sitä, mutta minä näin. Äitini ilmestyi kuin kutsuttuna. Pauliina. Hänen äänensä oli matala, terävä, käskevä. Hän ohjasi minut alkoviin huoltokäytävän lähelle, pois pääjoukosta, mutta silti näkyville. Silti tarpeeksi julkisesti, etten voinut aiheuttaa kohtausta ilman todistajia. Mitä sinä täällä teet? Osallistun siskoni kihlajaisjuhliin. Älä ole nenäkäs, tiedät tasan tarkkaan, mitä tarkoitan. Kaiken jälkeen sinä vain ilmestyt paikalle. Eikö minua kutsuttu? Hänen leukansa kiristyi. Tämä on Nooran ilta, älä pilaa sitä. En ole tehnyt mitään, äiti. Hyvä, pidä se niin. Hän katsoi mekkoani peittelemättömän pettyneenä. Etkö olisi voinut edes pukea jotain kauniimpaa? Jotain, joka osoittaa, että olet nähnyt vaivaa. Björklundit katsovat. En aio antaa sinun nolata meitä. Tunsin jonkin muuttuvan sisälläni. Lukon kääntyvän, oven sulkeutuvan.
Meitä, toistin hiljaa. Keitä me tarkalleen ottaen ovat? Älä aloita, Pauliina, et tänä iltana. Ennen kuin ehdin vastata, Markus ilmestyi näkökenttäni laitaan. Hänen ilmeensä oli huolellisen neutraali, mutta näin jännityksen hänen hartioissaan. Pahoittelen keskeytystä. Hänen äänensä oli muodollinen, ammattimainen. Meillä on tilanne tarjoilun kanssa, joka vaatii välitöntä huomiota. Äitini tuskin vilkaisi häntä. Hoida se itse, olemme keskellä jotain. Pelkäänpä, että tarvitsen valtuutuksen. Markus piti tauon, valiten sanansa huolellisesti. Johdolta. Etsi sitten johto, Hannele tiuskaisi. Etkö näe, että puhun tyttäreni kanssa? Markus ei liikkunut. Hänen silmänsä kohtasivat omani. Rouva Salo, hän sanoi hitaasti. Saisinko hetken? Äitini jähmettyi. Hänen katseensa vaelsi Markuksesta minuun ja takaisin. Rouva Salo, hän toisti. Maailma tuntui pidättävän hengitystään. Okei, jos katsot tätä ja ajattelet, kerrohan, että Pauliina tekee jotain. Lupaan, että olemme pääsemässä siihen. Mutta sitä ennen, jätä kommentti. Onko sinua koskaan kohdeltu kuin olisit näkymätön omassa perheessäsi? Miten selvisit siitä? Ja jos pidät tästä tarinasta, paina tilaa-nappia. Minulla on tulossa lisää tämänkaltaisia tarinoita. Nyt palataan hetkeen, jolloin kaikki muuttui. Markus ei värähtänyt. Rouva Salo, meillä on se tilanne merenelävä kuljetuksen kanssa. Hänen äänensävynsä oli täydellisen ammattimainen, aivan kuin tämä olisi mikä tahansa normaali konsultaatio. Merilohi saapui laatuongelmien kera. Omistajana tarvitsen hyväksyntänne korvata se kuningaslohella varastostamme. Sana putosi kuin kivi tyyneen veteen. Omistajana. Äitini kasvot veltostuivat. Hänen sampanjalasinsa kallistui vaarallisesti hänen otteessaan. Anteeksi. Noora oli ilmestynyt tyhjästä, hänen äänensä terävänä. Miksi sinä juuri kutsuit häntä? Markus kääntyi miehen rauhallisuudella, joka oli palvellut diplomaatteja ja diktaattoreita. Puhuttelin rouva Pauliina Saloa, hotelli Rantakallion omistajaa. Onko jokin ongelma? Hiljaisuus. Täydellinen, ehdoton hiljaisuus. Ympärillämme keskustelut olivat lakanneet. Läheiset vieraat kääntyivät tuijottamaan. Jousikvartetti soitti tietämättömänä, heidän Vivaldinsa kuulostaen yhtäkkiä irvokkaalta jäätyneen näkymän taustalla. Pidin ääneni tasaisena. Kuningaslohi käy, Markus. Pyydä keittiömestari Rantasta säätämään kastike sopivaksi, ehkä sitrusreduktio tillin sijaan. Erinomainen valinta, rouva. Markus kumarsi päätään. Pieni, lähes huomaamaton kumarrus. Ilmoitan keittiölle välittömästi. Hän vetäytyi. Hänen korkojensa napsahdus marmorilla kaikui hiljaisuudessa. Käännyin takaisin äitiini ja siskooni. Hannelen suu avautui, sulkeutui, avautui uudelleen. Ääntä ei kuulunut. Noora oli kalvennut huolellisesti levitetyn poskipunansa alta. Hänen kätensä puristi Patrikin käsivartta niin tiukasti, että hänen rystysensä olivat valkoiset. Omistaja? Patrikin ääni oli tuskin kuiskutusta kovempi. Noora, tiesitkö sinä? En. Nooran ääni särkyi. En, tuo ei ole, hän ei. Jossain takanani samppanjalasi särkyi lattialle. Joku haukkoi henkeään. Ja ensimmäistä kertaa 34 vuoteen perheeni katsoi suoraan minuun. Tämä on vitsi. Nooran ääni oli liian kova, paniikin sävyttämä. Joku sairas vitsi, ei hän omista mitään. Kuiskinat väreilivät väkijoukon läpi kuin tuuli ruohikossa. Vieraat kumartuivat toistensa puoleen, kulmakarvat koholla, puhelimet ilmestyen hiljaa taskuista
ja käsilaukuista. Olen omistanut rantakallion 6 kuukautta, Noora. Pidin ääneni rauhallisena, keskustelevana. Voit tarkistaa asian kaupungin kiinteistörekisteristä, jos haluat. Ne ovat julkisia. 6 kuukautta. Äitini löysi vihdoin äänensä. Se on mahdotonta. Me olisimme tienneet. Joku olisi kertonut meille. Kuka olisi kertonut sinulle, äiti? Et koskaan kysynyt, mitä teen. Et koskaan kysynyt elämästäni lainkaan. Hannelen kasvot kävivät läpi tunteita. Järkytys, hämmennys. Jotain, mikä saattoi olla häpeää, ennen kuin se kovettui puolustautumiseksi. Tämä on naurettavaa. Sinä keksit asioita pilataksesi siskosi illan. En keksi mitään enkä yritä pilata mitään. Mitä tämä sitten on? Noora elehti villisti kohti juhlasalia. Jonkinlainen voimannäyttö? Odotat kihlajaisjuhliini asti paljastaaksesi, että omistat hotellin. Kuinka pikkumainen voit olla? En suunnitellut tätä, Noora. Ostin tämän hotellin, koska se oli hyvä sijoitus. Sinä valitsit pitää juhlasi täällä ja sinä valitsit laittaa minut mustalle listalle. Sana lista osui kovaa. Näin useiden vieraiden vaihtavan hämmentyneitä katseita. Eleonora Björklund nousi pääpöydästä ja alkoi kävellä meitä kohti. Hänen askeleensa olivat harkittuja, määrätietoisia. Naisen kävelyä, joka ei ollut kiirehtinyt vuosikymmeniin, koska maailma odotti häntä. Anteeksi, hänen äänensä leikkasi mutinan läpi. Ymmärsinkö oikein? Te omistatte tämän hotellin. Jokainen silmäpari huoneessa kääntyi minuun. Kyllä, rouva Björklund. Kohtasin hänen katseensa vakaasti. Yhdessä 3 muun kanssa. Seurannut hiljaisuus oli korvia huumaava. Eleonora Björklundilla oli sellaiset kasvot, jotka eivät paljastaneet mitään, ellei hän niin halunnut. Juuri nyt hän halusi niiden paljastavan pettymystä. Hannele. Hänen äänensä oli silkkiä teräksen päällä. Kerroitte minulle perheenne olevan vaatimaton. Sanoitte Pauliinan kamppailevan. Etsivän itseään, uskoakseni, olivat tarkat sananne. Äitini maltti petti. Minä en tiennyt. Ette tiennyt oman tyttärenne omistavan yhtä kaupungin arvostetuimmista boutique-hotelleista? Eleonoran kulmakarva kohosi millimetrin. Kuulemma yhdessä 3 muun kanssa. Hän ei koskaan kertonut meille. Minun on vaikea uskoa sitä. Eleonora kääntyi tutkimaan minua uusin silmin. Rantakallio on esitelty arkkitehtilehdessä 2. Hankinta uutisoitiin Kauppalehden taloussivuilla. Kuiske levisi väkijoukon läpi. Useat vieraat olivat nyt avoimesti puhelimillaan, oletettavasti etsimässä vahvistusta. Noora astui eteenpäin, epätoivoisena. Tämä ei muuta mitään. Hän on luultavasti perinyt rahat tai mennyt naimisiin niiden vuoksi. En perinyt mitään. Pidin ääneni tasaisena. Ja ex-mieheni on yläasteen opettaja. Rakensin tämän liiketoiminnan itse, aloittaen 10 huoneen aamiaismajoituksesta 8 vuotta sitten. Vaikuttavaa. Eleonoran sävy viittasi siihen, ettei tämä ollut satunnainen kohteliaisuus. Hän kääntyi Patrickin puoleen. Sanoit minulle tehneesi taustaselvityksen perheestä. Patrickin kasvot olivat kalvenneet. Noora sanoi minulle, että hänen siskonsa oli. Mitä? Kysyin hiljaa. Hän ei voinut katsoa minua silmiin. Eleonora kääntyi takaisin Hanneleen. Annanhan kun ymmärrän tämän oikein. Tyttärenne, tämä tytär, on menestyvä yrittäjä, ja te ohjasitte hänet käyttämään oman kiinteistönsä huolto-ovea. Hannele avasi suunsa, sulki sen. Ehkä, Eleonora sanoi, hänen äänensä kantaen vaivattomasti. Meidän on keskusteltava taustaselvityksestä.
Hän ei enää puhunut Hannelelle. Hän puhui Patrickille. Todista se. Nooran ääni oli nyt repaleinen, vailla aiempaa hiottua pintaa. Kuka tahansa voi väittää omistavansa jotain. Näytä meille todisteet. Minun ei tarvitse todistaa sinulle mitään, Noora. Totta kai et, koska et voi, koska tämä kaikki on. Itse asiassa, Eleonora Björklund leikkasi läpi kuin veitsellä, arvostaisin vahvistusta. Tämä on melko merkittävä paljastus, ja olosuhteet huomioon ottaen. Hän jätti vihjauksen ilmaan. Tommy ilmestyi viereeni. En ollut nähnyt hänen lähestyvän. Minulla sattuu olemaan tarvittavat asiakirjat. Hänen äänensä oli napakka, ammattimainen. Tomi Virtanen, rouva Salon asianajaja. Ajattelin, että voisi olla viisasta tuoda kopiot tänä iltana, ottaen huomioon epätavalliset vierasjärjestelyt. Hän otti nahkakansion takkinsa taskusta. Sisällä oli useita asiakirjoja, hankintapaperit, kauppakirja, yritysrekisteriote. Eleonora otti kansion. Hänen silmänsä selasivat sivuja harjaantuneella tehokkuudella, kuin henkilö, joka oli tarkastanut lukemattomia sopimuksia. Väkijoukko painautui lähemmäs, yrittäen nähdä. Hotelli Rantakallio, Eleonora luki ääneen, hänen äänensä kantaen. Hankittu 6 kuukautta sitten. Täysi omistusoikeus siirretty Pauliina Katariina Salolle. Ei velkaa, ei kumppaneita, yksityisyrittäjä. Hän katsoi ylös, kiinnittäen äitiini katseen, joka olisi voinut jäädyttää samppanjan, ja te käskitte hänen käyttää huoltoovea. Hannele oli jotenkin kutistunut, hänen aiempi loistonsa oli haihtunut. Hänen vieressään Noora näytti siltä, että hän voisi tulla sairaaksi. En tiennyt, Hannele kuiskasi. Miten olisin voinut tietää? Kysymällä, sanoin hiljaa. Soittamalla, olemalla kiinnostunut elämästäni edes kerran viimeisen vuosikymmenen aikana. Sanat eivät olleet vihaisia. Ne eivät olleet katkeria. Ne olivat vain totta. Ja jotenkin se teki niistä pahempia. Eleonora palautti kansion Tomille. Hänen päätöksensä oli ilmeisesti tehty. Hän kääntyi Patrickin puoleen sanomatta sanaakaan. Meidän on puhuttava, nyt. No niin, olemme nyt huipennuksessa. Ennen kuin kerron, mitä tein seuraavaksi, minulla on kysymys. Jos olisit minun asemassani, antaisitko perheellesi anteeksi vai asettaisitko pysyvän rajan? Kommentoi, anteeksi tai raja. Haluan tietää, mitä sinä tekisit, ja jos et ole vielä tehnyt niin, paina tykkää nappia, jotta useammat ihmiset näkevät tämän tarinan. Nyt takaisin juhliin. Eleonora vei Patrickin hiljaiseen nurkkaan. Heidän päänsä olivat kumartuneet yhteen kiireisessä keskustelussa. Ympärillämme juhlat olivat pirstaloituneet. Jotkut vieraat teeskentelivät jatkavansa normaaleja keskusteluja vilkuillen meidän suuntaamme. Toiset eivät teeskennelleet lainkaan, vaan katselivat avoimesti kuin katsojat tennisottelussa. Äitini tarttui käsivarteeni. Pauliina, ole kiltti. Hänen äänestään oli kadonnut kaikki aiempi auktoriteetti. Sinä nolaat meidät, lopeta tämä. Poistin hänen kätensä hellästi. Ei äiti, te nolasitte itsenne. Minä vain saavuin paikalle. Mitä nyt sitten? Nooran ripsiväri oli alkanut tuhriintua. Hänen täydellinen julkisivunsa murtui. Aiotko peruuttaa juhlat, pilata kihlaukseni ilkeyttäsi? En aio tehdä mitään, Noora. Pidin ääneni vakaana. Juhlat jatkuvat. Sinun kihlauksesi on sinun asiasi, ei minun. Hannele tuijotti minua hämmentyneenä. Mitä sinä sitten haluat? Mistä tässä on kyse? Kysymys jäi ilmaan. Mitä minä halusin? En kostoa. Kosto tarkoittaisi, että välittäisin yhä heidän mielipiteestään. En anteeksi pyyntöä.
Sanat eivät kumoaisi 30 vuotta sivuuttamista. Haluan teidän ymmärtävän jotain. Katsoin heitä molempia. Äitiäni, siskoani, perhettä, joka ei ollut koskaan nähnyt minua. En ole täällä todistaakseni olevani teitä parempi. Olen täällä, koska luulitte minun olevan vähemmän, ja en enää hyväksy sitä. Pauliina, Hannele aloitti. En ole vihainen, äiti, olen vain lakannut teeskentelemästä. Laitoitte minut mustalle listalle oman siskoni juhlissa, omassa hotellissani, ja hymyilitte, kun vartija käännytti minut pois. Hänen kasvonsa murtuivat. Kun olet valmis käymään todellisen keskustelun siitä, miksi olet kohdellut minua eri tavalla 30 vuotta, olen täällä, mutta en ole enää näkymätön. Kerrankin kummallakaan heistä ei ollut vastausta. Eleonora Björklund palasi nurkkaneuvottelustaan. Patrick laahusti hänen perässään, hänen ilmeensä oli miehen, joka oli juuri saanut erittäin huonoja uutisia. Noora, hänen äänensä oli kireä. Meidän on puhuttava myöhemmin, yksityisesti. Patrick, mitä ikinä hän sinulle, myöhemmin. Yksi sana hiljensi hänet. Eleonora lähestyi äitiäni suopealla hymyllä, kuin joku, joka toimittaa kuolemantuomion. Rouva Salo, tämä on ollut mitä valaisevin ilta. Hannele yritti koota itsensä. Rouva Björklund, vakuutan teille, että tämä ei muuta mitään Nooran ja Patrickin suhteesta. Pelkäänpä, ettei se ole teidän päätettävissänne. Eleonoran hymy ei horjunut. Näyttää siltä, että saimme puutteellisen kuvan perheestänne. Toivon teidän ymmärtävän, että meidän on käytävä pidempiä keskusteluja Patrickin kanssa hänen valinnoistaan. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa juuri sitä, mitä sanoin. Eleonoran katse oli miellyttävä ja täysin armoton. Me Björklundit olemme perusteellisia ihmisiä, emme tee suuria päätöksiä puutteellisen tiedon perusteella. Hannelen kasvoilta valui väri. Eleonora kääntyi minuun, hänen ilmeensä muuttui, hienovaraisesti mutta selvästi. Sivuuttaminen oli poissa. Sen tilalla oli jotain tunnustuksen kaltaista. Rouva Salo, pahoittelen illan väärinymmärryksiä. Hän otti kortin pienestä laukustaan. Jos olette koskaan kiinnostunut keskustelemaan liiketoiminnasta tai vain lounastamaan, otan tilaisuuden mielelläni vastaan. Otin kortin. Kiitos, rouva Björklund. Kutsukaa minua Eleonoraksi. Hän kumartui lähemmäs, laski ääntään. Haluan aina tietää, ketkä ovat huoneen mielenkiintoisimmat ihmiset. Näyttää siltä, että katsoin väärään suuntaan. Sen sanottuaan hän liukui pois hakemaan miehensä. Noora seisoi jähmettyneenä, katsellen tulevan anoppinsa vetäytymistä. Kihlaus ei ollut peruttu, mutta jokin oli muuttunut pysyvästi, ja kaikki huoneessa tiesivät sen. Löysin Tomin baarin läheltä. Hän kohotti kulmiaan. Oletko kunnossa? Taidan olla. Tuo oli... Hän pudisti päätään, melkein nauraen. Olen nähnyt oikeussalidraamaa, Pauliina, mutta tuo oli jotain aivan muuta. Aion lähteä. Vilkaisin juhlasaliin. Tunnelma oli muuttunut. Hermostunutta naurua, kiireisiä kuiskauksia, vieraita keksimässä tekosyitä lähteä aikaisin. Olen sanonut, mitä minun piti sanoa. Haluatko seuraa? Ei, tarvitsen kävelyn. Kävelin äitini ja siskoni luo viimeisen kerran. He seisoivat yhdessä pilarin vieressä, eristyksissä. Ei vieraita lähellä. Ihmiset olivat alkaneet pitää heihin etäisyyttä. Lähden nyt, sanoin. Hannele katsoi ylös. Hänen silmänsä olivat punareunaiset. Pauliina, en siksi, että pakenen, siksi, että sanoin, mitä minun piti sanoa. Minä en. Hän pysähtyi, aloitti uudelleen. Halusin vain Nooran loistavan. Halusin Björklundien olevan vaikuttuneita. Yritin auttaa häntä. Tiedän, äiti. Ääneni oli lempeä, mutta luja. Mutta sinun ei olisi tarvinnut himmentää minun valoani saadaksesi Nooran loistamaan. Sanat osuivat,
Näin niiden osuvan. Noora ei sanonut mitään. Kerrankin hänellä ei ollut nokkelaa vastausta, ei puolustusta, ei hyökkäystä. Hän vain seisoi siinä, ripsiväri levinneenä ja hiljaa. Käännyin ja kävelin kohti pääsisäänkäyntiä. Pääovea, jolle minut oli evätty pääsy tunteja aiemmin. Kukaan ei pysäyttänyt minua. Ohittamani henkilökunnan jäsenet nyökkäsivät pienesti tunnustukseksi. Ovimies piti sisäänkäynnin auki, kunnioituksen ele. Hyvää iltaa, rouva Salo. Hyvää iltaa, Tuomas. Astuin ulos yöhön. Ilma oli viileää, puhdasta, helpotus juhlasalin tukahduttavan jännityksen jälkeen. Seisoin hetken jalkakäytävällä, hengitin. Sitten aloin kävellä. Takana juhlat jatkuivat ilman minua. Mutta ensimmäistä kertaa en ollut näkymätön. Olin vapaa. Heräsin 12 vastaamattomaan puheluun äidiltäni. En kuunnellut vastaajaviestejä. Tiesin jo, mitä ne sanoisivat. Jonkinlainen yhdistelmä syytöksiä, oikeutuksia ja teennäistä uhriutumista. Salon erikoisuus. Puhelimeni värähti Nooran tekstiviestistä. Sitten toisesta, sitten kolmannesta. Ensimmäinen. Miten saatoit tehdä tämän minulle? Toinen, tuntia myöhemmin. Meidän on puhuttava. Kolmas. Lähetetty kello 3 aamuyöllä. Ei mitään. Vain 3 pistettä, jotka ilmestyivät ja katosivat. Hän oli alkanut kirjoittaa jotain ja luovuttanut. Tomi soitti kello 10 odottamallani päivityksellä. Björklundeilla oli perhekokous tänä aamuna, hän sanoi. Yhteyshenkilöni heidän lakifirmassaan kuuli, että Patrick oli siellä 3 tuntia. Kihlaus on toistaiseksi voimassa. Tauko. Mutta avioehtosopimusta tarkistetaan täysin. Ilmeisesti Eleonora ei ollut tyytyväinen siihen, miten asiat esitettiin. Kaadoin itselleni kahvia, katsellen höyryn nousevan. Mitä tarkistetaan tarkoittaa? Se tarkoittaa, että Nooralla ei ole enää samanlaista pääsyä Björklundien varoihin kuin hänelle luvattiin. He lisäävät ehtoja, paljon niitä. Minun olisi pitänyt tuntea tyytyväisyyttä. Sen sijaan tunsin vain väsymystä. On vielä muutakin, Tomi jatkoi. 3 vierasta juhlista on ottanut yhteyttä Rantakallioon tänä aamuna. He haluavat varata tapahtumia. Todellako? Ilmeisesti sinun tapasi hoitaa tilanne teki vaikutuksen joihinkin ihmisiin. Eräs nainen sanoi, ja lainaan nyt, kuka tahansa, joka voi pysyä noin tyynenä tuollaisen paineen alla, on henkilö, jonka kanssa haluan tehdä liiketoimintaa. Melkein nauroin. Perheeni oli yrittänyt nöyryyttää minua, ja sen sijaan he olivat mainostaneet ammattitaitoani 200 potentiaaliselle asiakkaalle. Pauliina, oletko vielä siellä? Joo, laskin kahvikuppini. Käsittelen vain tätä. Teit hyvää työtä eilen illalla. Tiedäthän sen, eikö niin? Tiedän. Mutta tieto ei saanut äitini 12 vastaamatonta puhelua katoamaan. 13 puhelulla vastasin. Pauliina. Äitini ääni oli kuin hän olisi itkenyt tai huutanut, mahdollisesti molempia. Vihdoinkin olen yrittänyt tavoittaa sinua koko aamun. Tiedän. Olet pilannut kaiken. Sanat tulivat ulos ryöppynä. Björklundit kyseenalaistavat häät. He muuttavat avioehtoa. Eleonora tuskin katsoi Nooraan tänä aamuna. He puhuvat suhteen uudelleenarvioinnista. Minä en pilannut mitään, äiti. Älä yritä. Sinä suunnittelit tämän. Ostit sen hotellin tietäen, että Noora... En suunnitellut mitään. Ostin hotellin, koska se oli hyvä sijoitus. Noora valitsi pitää juhlansa siellä. Noora valitsi laittaa nimeni mustalle listalle. Sinä valitsit katsoa, kun minut käännytettiin pois, ja hymyilit. Pidin ääneni vakaana. Minä vain olin olemassa. Hiljaisuus toisessa päässä. Sinun olisi pitänyt kertoa meille, hän sanoi lopulta. Olemme perheesi. Perhe kysyy, äiti,
perhe ottaa mukaan. Perhe ei laita sinua listalle, jossa ohjeistetaan käyttämään huolto-ovea. Lisää hiljaisuutta. Kuulin hänen hengityksensä. Saatoin melkein nähdä hänen kamppailevan löytääkseen vastauksen. En tiennyt, että olit menestynyt, hän sanoi hiljaa. Et koskaan sanonut. Et koskaan kysynyt. Et kertaakaan 8 vuoteen. Jokainen keskustelu koski Nooraa. Joka juhlapyhä, joka puhelinsoitto. Ja kun yritin jakaa jotain, vaihdoit aihetta. Ei se ole. Hän pysähtyi. En ole vihainen, sanoin, ja tarkoitin sitä. Olen vain lakannut teeskentelemästä, lakannut pienentämästä itseäni, lakannut toivomasta, että vihdoin näkisit minut. Pauliina, kun olet valmis käymään todellisen keskustelun siitä, miksi olet kohdellut minua eri tavalla 30 vuotta, olen täällä. Mutta en ole enää näkymätön. En sinulle. En kenellekään. Suljin puhelimen ennen kuin hän ehti vastata. Käteni vapisivat, mutta ääneni oli ollut vakaa. Se riitti. 2 viikkoa myöhemmin sain uutisen Tomin kautta. Häät pidetään yhä, hän sanoi, mutta he ovat vaihtaneet juhlapaikkaa. Björklundit eivät ilmeisesti halunneet pitää niitä rantakalliossa. Liikaa muistoja, liikaa muistutuksia siitä illasta, jolloin he tajusivat, että heidän tuleva miniänsä ei ollut aivan se, joksi hän väitti olevansa. Olin toimistossani uudessa kiinteistössä, entisessä varastorakennuksessa, jota olin kehittämässä boutique-hotelliksi taidekortteliin. Suunnitelmat levällään pöydälläni, urakoitsija odottamassa aulassa. Avioehto, kysyin. Merkittävästi tarkistettu. Noora ei pääse käsiksi Björklundien perhevarallisuuteen, ellei avioliitto kestä vähintään 7 vuotta. Silloinkin se on rajoitettua. Ajattelin siskoani, joka oli viettänyt koko elämänsä optimoiden täydellistä saalista. Nyt hän oli saanut palkintonsa, mutta ehdot olivat muuttuneet täysin. Hän menee silti naimisiin hänen kanssaan. Ilmeisesti. Patrick vaikuttaa sitoutuneelta, vaikka hänen äitinsä pakottaa hänet osallistumaan perheen linjausistuntoihin ennen seremoniaa. Tomi piti tauon. En ole varma, mitä ne ovat, mutta ne kuulostavat epämiellyttäviltä. Melkein säälin Nooraa. Melkein. Entä äitini? Ei sanaakaan, mutta hän epäröi. Hotelliin tuli aamulla kirje, joka on osoitettu sinulle. Pyysin Markusta lähettämään sen eteenpäin. Kirjekuori saapui tuntia myöhemmin. Äitini käsiala, huolellista, tarkkaa, sellaisen ihmisen kirjoitusta, joka oli ylpeä asianmukaisesta kirjeenvaihdosta. Sisällä 1 sivu. Pauliina, en ymmärrä, miksi sinun piti tehdä niin kuin teit. Osa minusta ajattelee, että nautit meidän nolaamisestamme. Mutta tiedän myös, etten ole ollut reilu. Yritän ymmärtää, miksi. Se ei ole helppoa. En ole vielä valmis puhumaan, mutta halusin sinun tietävän, että ajattelen. Äiti. Ei anteeksi pyyntöä, ei oikeastaan, mutta se oli jotain. Laitoin kirjeen pöytälaatikkoni ja palasin töihin. 3 kuukautta myöhemmin istuin toimistossani rantakalliossa katsellen auringonlaskua kaupungin yllä. Uusi kiinteistö oli melkein valmis avajaisiin. Olimme varanneet 6 tapahtumaa ensimmäiselle vuosineljännekselle. Yksi niistä, ironisesti, oli asiakkaalle, jonka olin tavannut Nooran kihlajaisjuhlissa. Nainen, joka oli seurannut koko yhteenottoa ja ilmeisesti päättänyt, että olin juuri sellainen liikennainen, jonka kanssa hän halusi työskennellä. Kummallista, miten asiat järjestyvät. Ajattelin sitä iltaa paljon. En itse yhteenottoa. Se muisto oli terävä, mutta haalistuva, kuin auringonvaloon jätetty valokuva. Ajattelin hetkeä ennen sitä. Hetkeä, jolloin päätin olla piiloutumatta. 10 vuoden ajan olin rakentanut liiketoimintaani hiljaisuudessa.
En siksi, että olisin hävennyt, vaan koska olin oppinut varhain, että saavutuksillani ei ollut merkitystä perheelleni. He olivat jo päättäneet, kuka olin. Mikään, mitä saavutin, ei muuttaisi sitä. Joten lakkasin yrittämästä. Paljastusjuhlissa ei koskenut heidän todistamistaan vääräksi. Se ei koskenut kostoa, nöyryytystä tai edes oikeutta. Se koski kieltäytymistä olemasta näkymätön. Se on se opetus, luulen. Se, jonka oppimiseen minulta meni 34 vuotta. Voit viettää koko elämäsi yrittäen ansaita ihmisten hyväksyntää, jotka eivät sitä koskaan anna. Pienentää itseäsi sopiaksesi tilaan, jonka he ovat sinulle osoittaneet, toivoen, että jonain päivänä, jos olet tarpeeksi menestynyt, tarpeeksi hyvä, tarpeeksi, he vihdoin näkevät sinut. Tai voit lopettaa esiintymisen yleisölle, joka ei katso. Voit rakentaa jotain todellista itsellesi, itsenäisesti. Ja kun he vihdoin katsovat ylös, jos he koskaan katsovat ylös, voit yksinkertaisesti sanoa, olin täällä koko ajan, ette vain kiinnittäneet huomiota. Se ei ole kostoa, se on vain totuus. Ja joskus totuus on voimakkaampi kuin mikään kosto voisi koskaan olla. Kevät tuli sinä vuonna aikaisin. Allekirjoitin paperit 5. kiinteistöstäni maaliskuussa, historiallisesta majatalosta maaseudulla, ei kaukana siitä, missä olin ostanut ensimmäisen aamiaismajoitukseni 8 vuotta sitten. Tavallaan ympyrä sulkeutui. Nooran häät olivat huhtikuussa. Minua ei kutsuttu. En ollut yllättynyt, mutta Patrick lähetti minulle sähköpostin viikkoa ennen. Pauliina, haluan pyytää anteeksi sitä, miten asiat menivät kihlajaisjuhlissa. Minun olisi pitänyt sanoa jotain, kun Noora teki ne järjestelyt. En tehnyt, ja olen pahoillani. Noora käsittelee asiaa. Hän on nolostunut, vaikka ei koskaan myöntäisi sitä. Anna hänelle aikaa. Kaiken lisäksi, mielestäni se, mitä olet rakentanut, on vaikuttavaa. Eleonora mainitsee sen vähintään kerran viikossa. Toivon, että sinä ja Noora voitte joskus puhua. Parhain terveisin Patrick. En vastannut, mutta tallensin sähköpostin. Äitini soitti nyt kerran kuukaudessa. Keskustelut olivat lyhyitä, kiusallisia, täynnä hiljaisuuksia, joita kumpikaan meistä ei osannut täyttää. Mutta hän yritti omalla tavallaan. Viime viikolla hän kysyi uudesta kiinteistöstä. Ensimmäinen kerta, kun hän koskaan kysyi liiketoiminnastani. Historiallinen majatalo, sanoin. Entisöimme alkuperäiset viktoriaaniset yksityiskohdat. Sen pitäisi olla valmis syksyyn mennessä. Kuulostaa ihanalta, Pauliina. Ei kehu, ei varsinaisesti, mutta tunnustus. Se ei ollut paljon, mutta se oli enemmän kuin minulla oli ollut aiemmin. En vihaa heitä. Äitiäni, siskoani, perhettä, joka vietti 30 vuotta katsellen lävitseni. En vain enää tarvitse heitä näkemään minua. Näen itseni, ja se riittää. Kesti kauan ymmärtää se, todella tuntea se, ei vain sanoa, mutta nyt ymmärrän. En ole enää näkymätön tytär. Olen vain Pauliina Salo, ja olen juuri se, joka valitsin olla. Jos katsot tätä ja olet koskaan tuntenut itsesi näkymättömäksi omassa perheessäsi, minä näen sinut. Tiedän, miltä tuntuu kävellä huoneeseen täynnä sukulaisia ja tuntea olevansa lasin takana, läsnä mutta koskematon. Tiedän, miltä tuntuu saavuttaa jotain poikkeuksellista ilman, että kukaan huomaa. Tiedän, miltä tuntuu odottaa koko elämänsä, että joku vihdoin katsoo ylös ja sanoo, olen ylpeä sinusta. Tiedän myös, että saatat odottaa ikuisesti. Rajojen asettaminen ei ole kostoa. Se ei ole ihmisten pahan mielen aiheuttamista tai todistamista, että olet heitä parempi. Se on kunnioitusta itseäsi kohtaan. Sinun ei tarvitse olla äänekäs tullaksesi kuulluksi. Sinun ei tarvitse olla dramaattinen tehdäkseen asiasi selväksi. Joskus voimakkain asia, jonka voit tehdä,
on yksinkertaisesti lakata piiloutumasta. Ilmesty paikalle omana itsenäsi. Puhu totuutesi rauhallisesti ja anna ympärilläsi olevien ihmisten päättää, miten he haluavat vastata. Jotkut heistä eivät pidä siitä. Jotkut kutsuvat sinua dramaattiseksi tai kostonhimoiseksi tai kiittämättömäksi. Se on heidän ongelmansa, ei sinun. Arvoasi eivät määritä ihmiset, jotka kieltäytyvät näkemästä sitä. Lue tuo uudelleen. Arvoasi eivät määritä ihmiset, jotka kieltäytyvät näkemästä sitä. Ei äiti, joka sivuutti sinut. Ei sisarus, joka vähätteli sinua. Ei perhe, joka sai sinut tuntemaan itsesi vähemmäksi. Et ole vähemmän. Et koskaan ollut. Nimeni on Pauliina Salo, enkä ole enää näkymätön tytär. Kiitos, että pysyit mukana loppuun asti. Jos tarinani kosketti sinua, jätä kommentti ja jaa kokemuksesi. Onko sinun koskaan täytynyt asettaa rajoja perheesi kanssa? Miten se sujui? Muista tykätä, tilata ja painaa ilmoituskelloa, jotta et jää paitsi seuraavasta tarinasta. Minulla on tulossa lisää perhedraamatarinoita, jotkut jopa tätä hurjempia. Katso kuvauksesta linkit samankaltaisiin tarinoihin. Nähdään seuraavassa.